Arvatkaa mitä? Mä täytin 15 vuotta. Arvatkaapa mitä myös? Mä hommasin mopokortin. Ja ai niin, pitihän se mopokin hommata. Elikkä tässä meikäläisen moperi, tätä te olette vissiin halunnut nähdä, elikkä Rieju MRT 2019. Mulla oli siis synttärit 2.6. ja mä pystyin valita, että hommaanko mä 2020 malli vai 2019. Ja mulle neuvottiin, että 2019 olisi halvempi, joten otettiin sitten 2019. Kesäaikana paljon on tullut ajeltua, katsotaas. Tan tan tan. Come on. Alo. 4820 kilometriä. On siis ollut tauolla YouTubesta nyt. Onko nyt 4 kuukautta tullut täyteen? Ja koko sen ajan on ajellut mopolla tai ollut kaverittamissa jossakin, että kyllä siihen on vähän kilsoja tullut mittariin. Mä tiedän, että teitä kiinnostaa paljon, että mitä vireä tästä löytyy. Mutta jonkaan mä johonkin nuorisovankilas, mä lähden nyt tästä kertomaan. Ihan vakio 50cc löytyy, ei ole mitään lähdetty muokkaamaan tähän, elikkä vakio putki löytyy. Se on tietysti vähän kärsinyt, näyttää vähän oksettavalle. Suutinta on vähän ja putkesta on kuri. Ja mitäs tässä sitten? Vakioänkkä löytyy, elikkä rajoittimille ei ole mitään tehty. Ihan vakio rattaat, ketjut. Onko nää löysällä? Kertokaa mulle, onko tää normaalia, että tää neste näyttää täällä tältä? Nimittäin tuo näyttää erittäin epäterveellä. Tuo näyttää siltä, että siellä ei yhtään mitään. Aha, okei, on siellä. Kuseen väristä nestettä, nice. Tää ei ole normaalia, tää on sairasta. Mitäs tästä sitten? Mitäs tästä voisi oikein esitellä? Ai niin, nyt on pakko näyttää teille meikäläisen nolo epäonnistuminen. Elikkä kaaduin mopolla, kytkinkahva lähti irti tai meni poikki. Mutta sit oikeesti rehellisiä olla, niin mä tykkään enemmän tästä tällä, että tää on lyhyempi. Mut joo, siitä lähtien kun mä hommasin tän, niin mä mietin, että mä pidän tän niin defaultina kuin ollaan voi. En laita mitään tuninkia tähän. Ja niin, se nyt on vähän niinku pysynytkin. Näihin tuppeihin kyllä voisi jotain keksiä, nimittäin aika helposti kyllä lähtee irti nää. En mä tiedä, pystyykö tähän mitään tekemään tälle, mutta näin se nyt vaan on. Mutta joo, siinä oli meikäläisen mopo pähkinän kuoressa. Mä aivan varmasti unohin jotain, joten jos unohin, laittakaa kommentteihin, niin voin seuraavassa videossa sitten katsoa, että mitä kaikkea unohtu kertoa. Joo, ei kai siinä. Tähän vielä pikku montakin. Asia kunnossa, joo! Let's go, motherfuckers! Yes! Ei mulla ole avaimia, ei mulla ole avaimia. Rieju, ihan vasta pestynä, ai että. Looking good, yes! Ei hätää, kyllä mä vielä joku päivä pääsen tollakin ajeleet. Woohoo! Sit mennään! Fuck! Eipä mentykään! Joo, elikkä päivän plääni on siis semmonen, että meikäläinen lähtee värjää hiukset. Sitten käydään ehkä ostaa ESA tai jotain Emilia Henkon kanssa. Ja joo, tuli vahvinen päänpisto. Mä kyllä haluan väriä hiukset pinkiksi. Ihan samaa mitään muut miettii pinkiksi tänään. Ja joo, sitten niin perinteiset Jonne-rutiinit. ESA käydään ostaa ja en tiedä mitä sitten. Saa nähdä. Mr. Henkoshana. Wow! Ai että! Ekaa kertaa mopovideoa Suomessa. Koko mun kanavan historian aikana ei mitään muuta videoa niin paljon pyydetty kuin mopovideoa. Ihan oikeesti. Vähän harmittaa, että nyt vasta aloin kuvaa videoa, koska mopo siis on loppumassa, pakkasta on tulossa ja näin poispäin. Niin. Aha, mitäs täällä? Terve! Vissiin jäähän sitten tähän. No ei voi minkään. Jos olisin suoraan kesän alusta alkanut kuvaa videota silloin, kun sain kortin, jos on vaikka mitään kontenttia. Jumaliste! Ette uskokaan, mitä kaikki on tapahtunut. Tohta 5 000 täynnä. 200 enää, vähän päälle. Jos mietitte jossain kohtaa, miten tuo mittari heittää noin paljon, niin se on vaan vääristymä. Tuo mittari vähän heittää. Jos on Jyväskylässä jotain kovia mopotubettajia, niin laittakaa meikäläisille IG-direessä viestiä, niin lähdetään viivoille.
Ai että kun on kaunista, kattokaa tätä. Jumalan kautta. Saa nähdä tosiaan paljon tulee näyttökertoa tälle videolle. En oo tosiaan varmaan 4 kuukauteen tehnyt videoa, yksi mopovideo, että joo, on tätä kyllä aika paljon pyydetty, että jos siitä lähdetään. Mieti kun kävisit tässä näin kuntosalilla. Mieti kun kaikki vaan töllää sua tässä ikkunasta, kun siinä niin poljet kuntopyörää. Mä katsoin PT-potaisen maisterin, sanoi, että teho on paras energia. Oliko pari päivää sitten se laittoi sen maisterin, kun se ei ole ES. Annan anteeksi. Missä täällä on pienet ES? Mä etin pientä ES. Täällä on niinkö isot ES täällä, mutta mulla on kohta se varturi, en mä kerkeen juua. Mä en kyllä tarvii ES. Missä on pieni ES? Okei, tänään on tässä berry flavor. Mä en oo No mä en oo hetkeä ottanut, mutta en mä oo ESiä tuolta alalta sitten mitenkään. Kippis. Sitten voi ottaa samaan aikaan NYT nyt. Okei, mutta tuo perusversio on kyllä parempaa kuin tää berry. Tää on vähän nää. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Se varaus ei vissiin mennytkään läpi. Huomenna värjäämään siis hiuksia. Yeah. Day 2. Mutta hei, tällaiset hiukset siis tuli laitettua, elikkä ei nää loppujen lopuksi niin pahaa toi, mitä mä oisin olettanut, että ois voinut mennä paljon huonomminkin, mutta mä tykkään näistä, nää on ihan siistit loppujen lopuksi, ei tarvii ajaa kaljuks tällä kertaa, mutta mulla Kimo läski Homer DVD:n kausi 7, jakso 7, mulla on se DVD. Mut hei, tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Jos et sä vieläkään tilannu, niin paina sitä tilausnappulaa. Jos et sä vielä tykkää, niin tykkää tästä videosta. 3, 2, 1. Kiitos ja hyvästi. Drop it. Tänään aloitetaan.